No niin, kertoisitko vähän tästä teidän organisaatiosta, missä työskentelet, tästä yksiköstä ja siitä, minkälainen rooli sulla on tässä työyhteisössä? Lehtiöjen palvelukeskus on Päijät-Hämeen hyvinvointikuntayhtymän ikääntyneiden asumispalveluiden tehostettua palveluasumista ja tämä on iso palvelutalo. Tässä on kaikkiaan 5 yksikköä. 24 henkeä työskentelee täällä ja minä olen palveluesimies ja johdan tätä toimintaa tämän yksikön sisällä. Tässä sitten voisitko kertoa vähän, teillä on aika paljon ollut maahanmuuttajataustaisia työntekijöitä ja harjoittelijoita eri oppilaitoksista, niin voisitko jotenkin kertoa näistä, minkälaisia kokemuksia teillä on ollut täällä ja sitten kuinka paljon teidän henkilöstöstä on maahanmuuttajataustaisia? No, kaiken kaikkiaan hoitotyössä henkilöstö aina vaihtuu ja tulee uusia ja vanhoja lähtee ja meillä on myös niin kuin lyhytaikaista henkilökuntaa. Mutta vakituisia ihmisiä on meillä tällä hetkellä jokaisessa 5 yksiköstä. On hyviä kokemuksia, loistavia kokemuksia ja sitten on niitä, missä on ollut selkeästi haasteita tai ongelmia. Voisitko vähän kertoa siitä, että minkälaiset odotukset teillä on siitä, että miten täällä työyhteisössä ja työelämässä toimitaan? Kohtuullista suomen kielen taitoa, hyvää työntekijää ja sellaista, joka tulee toimeen ihmisten kanssa. Ja tietynlainen myös semmoinen rohkeus kohdata ja mennä itse niin kuin puolitiehen, niin sitä kyllä tarvitaan. Sitten meillähän on tämmöisiä tiettyjä odotuksia ja arvoja tässä suomalaisessa työelämässä ja vaikka niitä tuolla kotoutumiskoulutuksessakin käydään läpi, niin silti se todellinen tilanne haastaa aina, että onko teillä mahdollista täällä niin kuin vielä sitten avata näitä suomalaisen työelämän arvoja ja jos niin, onko teillä jotakin toimintatapoja tai ideoita, että miten niitä voisi avata? Äsken mainitsin sen oma-aloitteisuuden tai sen puolitiehen tulon. Niin oli sitten ulkomaalaistaustainen tai suomalainen työntekijä, niin se on kyllä mitä nykypäivän hoitotyössä tarvitaan. Ja se, kun kysytään, että ymmärrätkö, niin siihen täytyy vastata rehellisesti. Tiimityö on myös yksi sellainen, että sen oppiminen saattaa joskus olla haasteellista. Ja sitten semmoinen mihin välillä törmää, on se, että suomalaisen työyhteisön tasa-arvoisuus on joillekin niin kuin vaikea ymmärtää. Olisi mukava kuulla näistä hyvistä asioista, miten kaikki on mennyt nappiin niin sanotusti. Saattaa olla hyvinkin erilainen kulttuuri, mistä ihminen on lähtöisin. Ja lähtee avoimin mielin kouluun, tekee opinnot niin, että niistä selviytyy ja sitten hankkii sen riittävän suomen kielen. Opettelee sen Suomen työyhteisön tavat ja toimintatavat ja se on jotakin niin, se on pitkä tie, se ei tule heti, mutta meillä on sellaisia ihmisiä. Miten teillä esimerkiksi työyhteisö on ottanut vastaan näitä erilaisia tulijoita? Tietyistä periaatteista on aina sovittu, että jokainen ansaitsee asiallisen kohteliaan suhtautumisen, neuvotaan, ohjataan sen mukaan mitä on sovittu. No sitten tuossa viimeinen kysymys koskee tätä rekrytointitilannetta, että silloin kun otetaan maahanmuuttaja työhön, niin onko eroja siihen, kun että otettaisiin kantasuomalainen työhön? No oikeastaan ei siinä varmasti sen työn ja sen työn tekemisen suhteen se mitä haetaan ole eroa. Että samanlaisia ominaisuuksia ja osaamista haetaan ja kysytään siinä rekrytointitilanteessa, mutta se vaan, että lisänä on myös se kielitaidon osuus. Selvä. No, kiitoksia oikein paljon näistä ajatuksista. Kiitos.